Jaus on teemme, tervetuloa takas Five Nights at Freddy'siin. Ja tänään on edessä viides yö. Jatketaan siitä. Mä tuun todennäköisesti polttaa hermoni niin pahasti tän pelin kanssa. Koska edellinenkään ei mennyt kovin hyvin. Niin kuin nelisyö. Tietysti toivoa aina sopii. Tästä lähtee. Pitäkää me silmällä Freddyä ja Foxia. Ja tsika lähti heti liikenteeseen. Anteeksi. Tsika. Okei, se loki vähän pahemman kerran. Elikkä joo. Sama kaava kuin ennenkin. Okei, se on Bonnie siirto heti. Sama juttu kuin ennen. Elikkä meidän pitää selvitä ihan normaalin tapaan, mutta musta tuntuu, että se ei ole niin helppoa tällä kertaa. Fuck, chika on melkein heti oven takana. Herra jumala, tästä ei tule yhtään helppoa. Fuck. Tää pitäis silmällä siis ovia. Ja Freddyä ja Foxia. Hello Foxy. Ja niin. Tästä on ehkä helppoa, että osaajattelun vaan tsekkaa aina vuoron perään. Ovia. Fuck. Ovia. Ja sitten perään Foxy ja Freddy. Niin kuin viimeksi sanoin, se kun katot Freddyä. Niin annettaa aina kun katot Freddyä, se tavallaan hidastaa sitä niinku sen liikkeelle lähtö. Ja Freddy kulkee sen tietyn kaavan lävitse. Se kulkee niinku tietyn reitin. Ja sitten kun se on kulkenut sen tietyn reitin, niin se tulee tuohon ovelle. Ja selkeästi voi muuta tehdä, kun pitää oveen väkisin kiinni. Jos sä pidät oveen väkisin kiinni, sitä seuraa se, että virta loppuu ja me potkasemme tyhjiä. Elikkä ei haluttu lopputulos. Tai minun kannalta ei haluttu lopputulos. Foxit, joo. Freddy oli edelleen siellä. Chica, no. Bonnie, no. Minun karvaiset kaverini. Enää mitään. Hehehehe. Hei, joo. Tosta mulla mainittiinkin. Mä oon aina miettinyt, koska kakkosta neloseen kaikissa on tuo hassu hauska hönk. Niin mä mietin, onko se tässäkin. Ja sitten mulle sanottiin edellisessä videossa, että kun painat Freddyn nenästä, niin siitä kuuluu sen hassu ääni, niin Chica oli siellä. Miks mä lähden kyläilemään muita? Mun ei pee kyltä muita huoneita nyt. Kyllä Freddy ja Foxy. Let's Foxy. Fox on toi ihan ok. Fox on okei. Okay. Yeah. The party button. Let's get this party started! Freddy ja Foxy. Okei. Okay. Bonnie! Chica ilmeisesti keittiössä. Paukkeesta päätellen. Nainen! Tuo minun voileipä! Vanha vitsi. Mut luokasti nälää. Toki mulla leipä. Oot sä vielä sen? Oot. Ani. Freddy! Ah, Chica oot siellä. Chica tulee Freddyn kanssa. Meidän Freddymme se hassun hauska halinalle. Okei, ovi auki. Freddy. Fredu. Chica, Bonnie, no. No vaan. Okei, nyt mä tosi säästelis akuusuutta. Tarkkaile vaan ovia hetken aikaa. Ei! Freddy! Oot sä siinä käytävässä nyt? Oot sä fucki siinä käytävässä? 4A's. Fuck, Bonnie, haista kukka! Ootko? Siellähän sinä oot. Voi helee kutaa apinaa. Anteeksi, nallehän sinä oot, mutta luppaa korva! Haista pavaa. Pitkä paska. Mahtava! Nothing. Nothing. Sä katon Chicakin välistä. Okei, sä kurkistet siellä kuu. 6% akku. Ei, mun ei pitää katsoa. Kyllä mä tiedän, että Chicaa saattaa olla siellä, mutta mun ei pitänyt sitä kylästä
Freddy Fazbear. Freddy Fazbear. Freddy Fazbear on edelleen siellä. Mutta... Chica! Miks? Fuck! Ai jumakautta! Ei, vitos yö kuolematta. Good job, sport. See you next week. Oletatko, että mä tuun takaisin? Mike Smith, 120. Viikolta dollareissa. Minus 20 dollars. Toi on aika, sanotaanko, huono palkka viikolta. Ja sitä puuttuu koko ajan se varsin työ lisää ja kaikki muut yötyölisät sun muuta. 120. What? Jaa. Pitäisköhän minun kuitenkin yrittää kuudetta yötä. Mä alkuun ajattelin, että mä en kuudetta yötä aio pelata ollenkaan, koska se on yksi sama. Se on vaan vaikeampi, mutta... Otetaan pari juoksua tähän näin ja katsotaan mitä tapahtuu. Mä en kuudetta yötä voi päästä millään oikeasti kuolematta. Paniikki! Helepotti. No niin, mene pois. Ei, Freddy! Helekuta Uno. Mene takaisin! Autoreator! Se homma kusitas niin kyy päällä, että... Idea oli melkein toimiva. Mutta vain melkein. Melkein ei oo hyvä. Se pitäis olla täysin toimiva. Pitäis toimia kuin junan vessa. Ja kello on vaihtunut 5. 8%. Homma tätä kustaa jotenkin. Joo. Joo. Vai mitä, Freddy? Joo. What? Fuck! Anna tulla. Kyllä mä sen kestän. Mä käskettiin esittää kuollutta. Miten helkutti mä esitän kuollutta? Onko mä niinku... Hiljaa. Jos mä puhun tässä nyt, haittaaks jotain? Ei. Millä lailla mun kukaan nyt esittäisit tässä kuollutta? Koska... En mä tii. Jos mä esittäisin kuollutta nyt... Siis riitäks, että mä en liikuta tuota? No tein nyt jotakin. Tulihan se sitten. Mä oon puolet mennyt. Vai äkkiä kolmosen, niin mä tiedän, että mä oon sentään suhkot. Järkevillä linjoilla ehkä. Fuck! You, Freddy. What the? What? What? Bonnie, voi vitsi! Yes. Kello on 5 aamulla, mulla on 22% akkua, joten nyt mulla on pieni todennäköisyys, että mahdollisesti mä selviän tästä kaikesta. Freddy ei ole lähtenyt liikenteeseen ollenkaan. Tää on mennyt paremmin kuin hyvin nyt. Tietysti ei pidä tuulettaa liikaa, mutta sika. Tää on vissi mun kolmas yritys nyt. Mä oon ihan tyytyväinen tähän tulokseen, missä on menossa. Fuck. En mä nyt ois ajatellut, että tää nyt ihan näin hyvin menee, mutta... Kerto menee, niin hyvä vaan. Jos me päästäis vielä tää loppuun ilman virran loppumista, niin... Yes! Ready? Sap! Tuuletraver! Hii! Okei, okay, ei passa vielä tuuletta, koska sitä seuraa aina se, että... Homma menee ketuiks! Niin, ketuiks! Ketusta puhe oli. Hyvä. 10% akkuun jäljellä. Freddy on kotona. Kello on ihan kohta 6. Ja päivä on ihan kohta pulkassa. Come on. Come on.
Jes! Pääsin... Yllättävän helppo oli kyllä nyt tää. Tuli oikea taktiikka. 6 päivää. Ja 4 oli kaikkein vaikea. Se oli ihan oikeesti mulle yhtä helvettiä kuin paska. Joo. Ja 2020 mode. 2020 mode. 2020. Niin. Elikkä 2020 mode mä en ajurtais yrittämään koskaan. Come on. No chance. No freaking chance. En mä nyt sitä voi ikinä päästä, joten. Tässä oli Five Nights at Freddy's 1. Jos te haluatte nähdä sen 2, laittakaa mulle kommenttia alas. Mä haluan kuulla silleen sutkut monelta henkilöltä, että te haluatte nähdä sen, niin mä en tee sitä tavallaan turha. Mä ite oikeastaan, no myönnän, mä otan ite ihan innolla silleen, että jos mä pääsisinkin sitä 2 pelaamaan, koska tää 1 on mulle paljon tutumpi kuin 2. Ja vielä vähemmän 3 ja 4 sitten siinä just siis. Vielä vähemmän tiinestä sille. On kyllä kaikki seurannut ja tälle. Mutta tää oli mun mielestä tosi kiva pelata. Mä ihan oikeesti alkuun, kun mä rupesin pelaamaan tätä, mä olin justiissa, että ei herran jumala, ei tästä tuu mitään. Mutta mä myönnän, tää meni nyt vähän turhankin helposti lävitä ja tälle. Mutta vielä tässä kerran kiitokset Nikolle, joka lahjoitti mun tämän peliin ja tälle. Oikeesti kiitos. Eikä tässä on muuta. Jos tykkäsitte, tilatkaa ja kakee, kommentoikee niin poispäin. Mä katson taas seuraavassa videossa, se on moro. Jaukeks on teemme ja tää peli on Metroid 2 ja tänään mä en pelaa tätä yksin, vaan mun seurassa on Arri, Petri ja Matti. Hei! Moro, morjes! No bon sit, Matti! Voisko joku huutaa korkeata ääniä, niin näitä räjät sitten päälle? Toimiko? Ei se toimi. Hoisit sitten itse. Vittu mennä. Hei! Kaltis pakkoit itelle, vittu te noobiat. Spawners! Tuolla on tullut seille. Putkipomppuja. Tuossa vähän. Itse, kellahan moottorissa? No, Mattia! Tämmönen... Mulla on moottori. Ranskalainen. No, mulla on Homerin se. Täällä on krapula äijä taas. Homerin nyt kun rupesin puhuta mistä kuin. Hiihtäjä. Mikä, ketä sinulta suomalaisia on? Juha Mieto. Juha Mieto. Juha Mieto heitti auton minun päähän. Kaikki ampuu Juha Mieto. Vaat. Jyrrä lait. Voi asialla mitään. Vaat se poli minä ei. Minä en oo henkis enää kohta. Smoker rillaa sun. Sä tapoit itse. Se on nyt paljon. Jee tehdä klubi. No niin jätkä. Ei, se on ihan mahoota.